No moi, Anna Vaskelainen täällä. Moni teistä on halunnut tietää, että miten mun sukunimi lausutaan, joten tässä se tulee. Vaskelainen. Vaskelainen. Tuu kommentoi mulle tonne alas, että miten mun sukunimen lausuminen menee, jos olet ulkomaalainen. Suomalaiset sen ehkä osaavat lausuakin. Mutta hei, taannoisen VoicePlay-reaktion jälkeen ja Voctave-reaktion jälkeen mulla on ehdotettu paljon Home Freetä, joten nyt kuulostellaan heitä. Mä tiedän heistä siis sen verran, että kyseessä on a cappella lauluyhtye, joka nojaa country-musatyyliin. Siitä inspiroituneena mä päätin itsekin pukeutua countrahtavasti, että voin virittäytyä fiilikseen paremmin. Eiku vaan. Country roads, take me to home free. Is a burning thing, and it makes a fiery ring. And bound by a wild desire. These two have wildly different tones, I must say. Tämä ensimmäinen herra on selkeä basso ja hänen lempeän täyteläisen äänensä jälkeen tämä kirkas, kantava tenori herättelee kuuntelijan korvaa kivasti. I fell Nice run. into a ring of fire. Pillillä sisään. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet. When hearts like ours meet. Okei, eli basso jatkaa soolona. Hän vaihtaa selkeästi otettaan tähän säkeistöön. Nyt tulee paljon vähemmän happea läpi introon verrattuna ja uuteen grooveen sopien on myös lisätty twängiä. Country-laulutyyliin kuuluvia niekkuja kuuluu myös. And I fell for you like a child. Indeed. But the fire went wild. Sing along, y'all. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went high. That was such a classic vocal group moment there. I don't mean classical, though. Beautiful chord. These kind of suspended chords usually works super well in a cappella arrangements. Let's try if we can listen to that again. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went high. And it burns, burns, burns. The ring of fire, the ring of fire, the ring of fire, the ring Okay. Home free! Tämähän oli juuri niin countrya kuin teiltä olen ymmärtänytkin heidän olevan. Kertseissä korkeat miesäänet pääsevät selkeästi loistamaan. Hienot koreografiat. Pojat pysyy selkeästi hienosti tyylilleen uskollisena aina koreografioista, ääntämyksestä ja äänen sijoituksesta lähtien. They have definitely found their own niche. Let's go back to a couple of interesting moments now. Bones, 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 down fire. First of all, and bound by a wild desire. I love that relaxed vibrato he has in the first place.
Tuolla fraasin lopussa, tosin, desire-sanalla on hieman vaaran tunnetta. Viimeiselle nuotille meinaa lipsahtaa liikaa happea. Ja se tulee sinne ehkäpä crescendon vuoksi. Eli tämä tenori lisää volaa. Hän laulaa ensin hiljaa ja sitten kasvattaa volaa. Ja tämän vuoksi vire meinaa horjua, koska happikontrolli ei ole ihan heti kohdillaan. Hän kuitenkin korjaa tilanteen nopeasti ja fraasin lopussa on jälleen siis vahva fiilis, tiivis fiilis, hyvin kontrolloitu soundi. Tuo oli muuten se ihana vibraatto, otetaan uudestaan. Kyllä. Tässä on taas kaikki kohdilla. Okay. Moving on a bit, not too much. This song was sweet and short. About here, I think. Oh, the love is sweet, oh, in hearts like ours meet. And I fell for you like a child. Oh. Well, indeed, alright. Let's take that again. Täältäkin haluan nostaa pari asiaa. Pakko antaa ensin krediittiä beatboxaajakaverille. Hänen tuottamansa soundimaailma on huikean monipuolinen erilaisine rumpu- ja symbaalisoundeineen ja lisäksi hänen fillinsä ovat huikean tarkkoja ja musikaalisia. Tässä taitaa kuulua se taite. Toinen asia, minkä haluan nostaa täältä, on tämän bassoherran siirtyminen falsettoon. Siellä kuuluu country-tyylille uskollisesti rinta- ja päärekkarin välinen breikki, eli se jodel soundi, jonka jälkeen nuotti on ehkä hieman jännittynyt siellä falseton puolella. Voisi kuvitella, että hän ei tarkoittanut ainakaan noin nopeaa vibraattoa sinne, mutta live on live. Sen jälkeen hän koppaa fiiliksestä kiinni niekun kautta, country-niekun kautta ja pikkufillillä, joiden kautta ollaan taas twangimmässä maisemassa. Tämä kun pidetään mielessä, kuunnellaan sama pätkä uudestaan. Ours meet. And I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild. Sing along, y'all. And once again, there was a lot of things happening there. And I fell for you like a child. Whoa. Oh, but the fire went wild. And back to more twang. Let's stop there. That is one sweet chord there. Sovituspuolella oli kiva kuulla paljon uuta ja aata, sillä ne antoivat sooloille hyvin tilaa. Tarkoin mietitystä esityksestä kieli myös se, että hänen äänensä blendaa ihan sika hyvin yhteen. Ihan ensiluokkaista työtä äänten saman sävyisyyden kanssa silloin, kun se on tarpeellista. Laulajat erottu taas toisaalta tosi hyvin. Tämä oli kerrassaan mukava ensikosketus Home Freehin. Tule sä jakamaan kommentteihin fiiliksiä tästä esityksestä ja mun reaktiosta siihen. Muistathan myös tykätä tästä videosta, tilata mun kanavan ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun tulevan videon ensi-illasta ja sen ensi-iltachatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!